Tervetuloa Ake Pampaksen Pinnalla podcastiin. Tänään meillä on vieraana Pirkko Ilmanen, joka on kirjallisuusterapeutti ja työskentelee Lippulaivan kirjastossa Espoossa. Tervetuloa Pirkko. Haluatko esitellä itseäsi enemmän ja kertoa, mitä kirjallisuusterapia on? No kiitos. Mä oon siis kirjallisuusterapia-ohjaaja, että mulla ei ole terapeutin koulutusta. Ja siinä on se ero, että mä käytän siis samoja menetelmiä, mutta en anna terapiaa. Ja kirjallisuusterapeutti on koulutukseltaan terapeutti ja sitten hän käyttää monien muiden menetelmien ohessa näitä kirjallisuusterapeuttisia menetelmiä. Siinä on se ero. Ja mistäs me aloitetaan? Niin, voinhan mä sen kertoa, että mä olin siis sanataideohjaaja jo ennen kuin musta tuli kirjastonhoitaja tuossa 15-17 vuotta sitten. Ja sen sanataideohjaaja uran aikana, kun mä jatkoin sanataideryhmiä kirjaston sisällä, Entressessä, kun me avattiin, mulla oli siellä monikulttuurinen tyttöjen ryhmä, niin mä koin, että mun menetelmät ei enää riitä. Siinä oli lapsia, jotka oli ehkä vähän traumatisoituneita ja sitten kun se oli monikulttuurinen ryhmä, ne tulivat hyvin monesta eri kulttuurista ja erilaisista ympäristöistä, joissa toiminnat on vähän erilaisia kuin Suomessa, niin mä jotenkin koin, että mä tarvitsen lisää välineitä. Ja silloin mä lähdin opiskelemaan sitä kirjallisuusterapiaa ja mä koin, että sieltä mä löysin tosi paljon myös itselleni, että se oli myös matka itseen se koulutus, mutta sen jälkeen jotenkin mun kirjastonhoitajan ja kirjavinkkarin työ ainakin omasta mielestä muuttui, että mä jotenkin paljon rohkeammin valitsin kirjoja, kirjavinkkauksia muuhun ja sitten aivan selvästi niin kun aloin valita kirjoja paljon voimakkaammin sen mukaan, että millaisia tunteita niissä on. Siellä kirjoittajaryhmässäkin sitten niiden lasten kanssa, niin se työskentely jollain tavalla helpotti, kun oli löytänyt uusia menetelmiä. Ja ehkä myös se, että mä olin ammatillisesti itse saanut vahvistua ja henkilökohtaisesti vahvistua tuommoisen yli vuoden mittaisen koulutusmatkan aikana, niin mä näin, että se ehkä oli se kaikkein merkittävin asia, mitä tämä kirjallisuusterapia-opiskelu mulle antoi. Ja mitä se kirjallisuusterapia on? Pystyykö sen jotenkin tiivistämään? Mitä se pitää sisällä? No se on yksi taideterapian muoto. Että jos ajatellaan, että taideterapia on semmoinen kattokäsite, niin sen sateenvarjon alle kuuluu musiikkiterapia, tai sitten kuvataideterapia, kirjallisuusterapia ja sitten vielä uutena on nämä tanssi- ja liiketerapiat. Niin se kuuluu tämmöiseen taideterapian kenttään. Ja se kirjallisuusterapiassa on keskiössä siis aina sanat. Eli joko tekstit, joita luetaan ja joiden kautta sitten itse inspiroidutaan ja kirjoitetaan tai keskustellaan, tai sitten itse kirjoitetut tekstit. Eli se on kirjoittamista tai lukemista ja siinä hyödynnetään aina jollakin tavalla tekstejä. Ja kirjallisuusterapiassa ajatellaan, että omia ongelmia ja tunteita on paljon helpompi lähestyä kirjoitettujen tekstien kautta kuin suoraan. Et sieltä tekstistä on helpompi ehkä tunnistaa semmoisia asioita, jotka on koskettanut itseäkin jossakin elämänvaiheessa ja tunteita. Ja monesti sieltä voi löytää tunteita, jotka on ehkä jääneet piiloon ja joille ei aiemmin ole ollut sanoja. Mä oon aivan vakuuttunut, että paljon lukevilla ihmisillä on näitä kokemuksia, että kun he on lukeneet kirjaa tai runoa tai mitä tahansa tekstiä, se voi olla vaikka tieteellinenkin teksti, jossa on tutkittu jotain asiaa, jossa sanallistetaan oma kokemus, jolle ei aiemmin ole ollut sanoja.
Ja sitten tulee se elämys, se yleensä tuntuu ihan kehollisena joko vatsassa tai rintakehän alueella, että vau, että nyt osu jonnekin, että mulle on tapahtunut näin ja tottaako se oli, kun mulle kävi silloin vuosia sitten näin, enkä ole pystynyt sitä asiaa millään tavalla käsittelemään ja yhtäkkiä joku lukko aukeaa ja ehkä haluaa sitä sitten työstää eri tavalla, niin se on simppeliydessään sitä, että kun ihminen lukee tekstiä, jotain kaunokirjaa vaikka, ja kokee tollaisen kokemuksen, niin silloin on kirjallisuusterapian äärellä ihan face to face. Ja toki se ryhmässä työskentely on ehkä parasta, tai pelkästään ohjaajan kanssa kahdestaankin työskentely, mutta mä en ole tehnyt sellaista ohjausta, että mä tykkään itse, että mä oon ohjaajana sellainen niin kuin kätilö, joka synnyttää auttaa sitä äitiä synnyttämään sen vauvan, että kun ryhmässä luetaan ja kirjoitetaan yhdessä ja keskustellaan, niin se vuorovaikutus on siinä sen kaiken A ja O. Ja se syntyy niiden ihmisten välillä. Ja oikeastaan niin kuin ohjaaja tekee itsensä melkeinpä tarpeettomaksi, että se voi niin kuin sysätä heitä aina vähän uudelle tielle ja johtaa sitä keskustelua, mutta kyllä se ryhmä on se, joka tekee siinä sen kirjallisuusterapeuttisen prosessin yhdessä. Et se on mun mielestä tässä työssä kaikkein ihaninta, että varmaan joka kerta saa olla vedet silmissä silloin, kun on tämmöisen ryhmän kanssa työskennellyt, koska ne oivaltaa niin mahtavia asioita ne ihmiset ja siellä löydetään yhdessä ihan uudenlaisia näköaloja esimerkiksi johonkin muutokseen tai joku ihminen, joka tuntee olevansa umpikujassa, niin löytääkin niistä toisten kanssa käydyistä keskusteluista niin sellaisen muutoksen siemenen tai näkee mahdollisuuksia, vaikka aiemmin oli hyvin synkkä ja näköalaton, niin se on jotenkin niin sydäntä kouristavaa ja liikuttavaa. Ja itse asiassa niin kuin kirjallisuusterapeuttisissa tutkimuksissa on huomattu, että pelkästään jo niin kuin se kirjoittaminen, niin sen on havaittu tehostavan aivojen kykyä käsitellä vaikkapa pelon tunteita tai ylipäätään semmoisia vähän vaikeampia tunteita. Niin kun sä kirjoitat siitä asiasta, niin se tietyllä tavalla tehostuu siellä ihan aivofysiologian tasolla ja lieventää sitten totta kai niitä niin kuin ahdistuksen ja pelon tunteita, koska siinä pystyy käsittelemään se käden liike ja monesti nimenomaan käsin kirjoitettuna. Se käden liike, kun sä kirjoitat kynällä, niin se on itsessään jo aika terapeuttista ihan tutkimusten mukaan. Ja se on niin kuin kaikessa yksinkertaisuudessaan tuota. Ja mä oon aika vakuuttunut, että hyvin moni kirjastonhoitaja Suomessa on tietämättään harrastanut kirjallisuusterapeuttia ilman mitään kirjallisuusterapiaa ilman mitään koulutusta, että hyllyjen välissä käydään aivan todella monenlaisia ja monentasoisia keskusteluja kirjallisuudesta, että kun löydetään ihmiselle joku kirja tai asiakas on löytänyt jonkun tietyn kirjailijan ja kertoo innoissaan siitä, että miten tämä niin kosketti mua ja että onko hän kirjoittanut jotain lisää. Ja sitten siinä aina tulee joku palanen hänen elämästään, että tämä kirja auttoi minua avioerossa, että se niin kuin nosti minut ja minä löysin jotain aivan uutta ajateltavaa tai jonkun uuden näköalan tai uuden polun elämään. Niin musta tuntuu, että näitä on ihan varmasti muillakin kuin itsellä ja omilla ystäväkirjastonhoitajakollegoilla näitä kokemuksia. Miten niitä aletaan purkamaan sitten? Eli ihmisellä on joku asia, mitä se haluaa lähteä selvittämään itsensä kanssa, niin ehdotatko hänelle jotain kirjaa, minkä hän lukee ensin ja hän alkaa sen pohjalta kirjoittamaan, vai onko se suoraan se oma kirjoitus- ja keskusteluprosessi sitten sen ryhmän kanssa?
Se kumpikin polku on mahdollista, mutta aina sen niin kuin ihmisen omista lähtökohdistaan. Että joillekin on helpompaa lukea ja sitten kirjoittaa siitä, mitä sen lukemisen kautta herää. Ja siihenkin on erilaisia menetelmiä sitten, että jos luetaan, niin sieltä etsitään joku semmoinen kohta, mikä oli erityisen koskettava tai joka avasi sen aha-elämyksen tai sen uuden näköalan. Ja sieltä tekstistä löytää esimerkiksi, käytän paljon silmukointia, eli etsitään semmoisia, mä sanon niitä akupunktiosanoiksi, eli etsitään semmoisia avainsanoja sieltä tekstistä, semmoiset tärkeimmät sanat, vaikkapa nyt yhdeltä aukeamalta, eli silmukoidaan ne, ympyröidään ne sanat. Yleensä mä otan siitä kopion ja sitten ympyröidään. Ja sitten niistä sanoista rakennetaan vaikkapa runo tai ne kirjoitetaan niin kuin uusiksi lauseiksi. Ja sitä niin kuin työstetään tavallaan niitä sanoja. Tämä on yksi menetelmä. Ja sitten yleensä ihminen löytää sieltä jonkun uuden, että se ikään kuin kiteytyy siinä se hänen kokemuksensa. Että tommonen voi olla yksi tapa, miten työstetään sitä kirjan tarinaa niin kuin kirjoittamisen avulla. Mutta yleisempää on, että Suomi on siis kirjoittajakansa. Että meillä esimerkiksi täällä Lippulaivan kirjastossa aloitettiin nyt semmoinen senioreiden luovan kirjoittamisen ryhmä, että se ei ole kirjallisuusterapeuttinen ryhmä, mutta olen kyllä käyttänyt siellä näitäkin menetelmiä. Niin sinne tuli tuplasti niin paljon väkeä, että me jouduttiin luomaan 2 ryhmää nyt. Että silloin juttelin näiden ihmisten kanssa, että hirmu paljon on eläkeikäisissä ihmisissä kirjoittavia ihmisiä vielä, ja he olivatkin huolissa, että osaako ne nykynuoret enää edes kirjoittaa, kun olivat niin kiitollisia, että me saatiin järjestettyä 2 rinnakkaista ryhmää. Et Suomi on kirjoittavaa kansaa, ainakin vanhat ihmiset vielä, ja sen vuoksi nämä kirjoittamisen kautta työstetty tämmöinen kirjallisuusterapeuttinen työskentely, niin se on ainakin mulla ollut Kirkkonummella ja täällä Espoossa ja Helsingissä, missä on ryhmiä vetänyt, niin se on ollut se pääsuuntaus. Et toki on myös niin kun sitten siellä ryhmän sisällä, että vaikka he ovat kirjoittajia, niin me työskennellään totta kai myös valmiiden tekstien äärellä. Että mä tuon sinne, runot on siitä helppo, että ne on lyhyitä, käsitellä sillä 1,5 tunnin kerralla, mutta useasti tuon myös erilaisista kirjoista pätkiä, että me ei lueta niin kuin kokonaista teosta yhdessä, että se ei ole kirjapiiri, mutta työstetään asioita sitten niin kuin valmiiden tekstinpätkien kautta. Novellitkin on ihan hyviä, että novellin ehtii myös käsitellä yhden tapaamiskerran aikana. Mutta tosiaan niin siinä se, mitä asiakkaalle tai siis, no puhutaan nyt asiakkaasta, niin tarjotaan, niin se on ihan hänestä kiinni, että jos nyt multa joku kysyisi, että hei, voitaisiko työskennellä kahdestaan, että mä haluaisin tämmöistä ja tämmöistä asiaa käsitellä. Ja se riippuisi, jos hänellä olisi vaikka ollut avioero sillä ihmisellä, niin mä kävisin ensin läpi semmoista kirjallisuutta, mitkä vois siihen auttaa ja tarjoisin hänelle niitä kirjoja, että haluaisiko se lukea jonkun näistä. Jos hän sanoo, että kirjat ei oikein ole mun juttu, että mä tykkään enemmän kirjoittaa, niin sitten me aloitettaisiin siitä kirjoittamisesta. Mutta jos hän tykkää lukemisesta, niin yleensä kyllä aloittaisin sen lukemisen kautta, että hän pääsisi siihen moodiin ja sitten käsiteltäisiin sitä kirjaa sen kirjoittamisen kautta. Että se riippuu aina ihan ihmisestä ja ryhmästä, että kumpi edellä mennään, mutta molempia käytetään niin kirjoittamista kuin valmiita tekstejä. No, kuka voi toimia kirjallisuusterapeuttina tai kirjallisuusterapiaohjaajana? No, koulutettu henkilö, että se kestää semmoisen vuoden se koulutus. Nykyisin siihen on tullut tämmöinen koulutuspolku, että kun on huomattu, että siinä hakeutuu myös ihmisiä, jotka ei välttämättä ole kirjallisuutta niin paljon lukeneet,
niin siinä on ensin tämmöinen, sen voi ihan tarkistaa tuolta kirjallisuusterapiayhdistyksen sivuilta, mutta siinä on tämmöinen niin kuin enemmän henkilökohtaisen kasvun polku ensin. Sitten on se varsinainen kirjallisuusterapiaohjaajan koulutus. Se on edelleen se noin vuoden ja siihen on tullut jatkona nyt sitten, onko se 2- vai 3-vuotinen kirjallisuusterapeutin koulutus. Mutta mä oon tosiaan käynyt sen kirjallisuusterapiaohjaajakoulutuksen. Silloin ei vielä ollut tätä terapeuttikoulutusmahdollisuuttakaan. Ja nyt just tänä talvena on ne ensimmäiset kirjallisuusterapeutit sieltä valmistuneet, että se on ihan niin uusi. Niin siinä koulutuksessa meillä oli kirjallisuusterapeutteja ja psykoterapeutteja opettajina ja se oli erittäin monipuolinen, että me käytiin kyllä paljon myös taideterapiaa läpi. Meillä oli taideterapeutti kouluttajana yhdellä jaksolla, missä työskenneltiin ihan siis myös maalaamalla. Ja siinä oli tehty se kynnys matalaksi niille, ketkä eivät jostain syystä niin kuin pidä maalaamisesta tai on jotain traumoja kouluajalta, niin kaikki teki vasemmalla kädellä, mikä lievensi sitä suorituspainetta, että pitäisi jollain tavalla osata tehdä esittävää taidetta, vaikka siinä sanottiin, että tämä on vaan yksi menetelmä tässä niin kuin kirjallisuusterapiaohjauksen tueksi. Ja mä oon itse, koska rakastan kuvataidetta ja harrastan sitä, niin mä oon itse käyttänyt omissa ryhmissä niin näitäkin kuvataideterapeuttisia menetelmiä. Että se on ihan kiva laajentava juttu, että yksi semmoinen harjoitus, mistä esimerkiksi ihmiset on kovasti tykännyt, että tehdään rumasta kaunis, että ensin tehdään niin ruma maalaus kuin ikinä vaan voi tehdä, että sinne laitetaan kaikki rumat tunteet ja inhottavat asiat ja rumat värit ja se on aika hauskaa, että moni ihminen sanoi, että en mä saanut tästä nyt niin rumaa kuin mä halusin ja sitten sieltä otetaan sieltä rumasta työstä, se vielä rypistellään sitten lopuksi ja sitten se otetaan sieltä se ruma kohta, kaikista rumiin kohta ja sitä käytetään sitten siinä kauniin teoksen maalaamisessa. Se piilotetaan se ruma pieni palanen johonkin kohtaan sitä kaunista työtä ja se on mun mielestä tosi terapeuttista, koska sitähän meidän elämä on, että meillä on niitä rumia ja rosoisia kohtia siellä kaiken kauniin keskellä, niin ne vaan pitää niin kuin osata hyväksyä osaksi sitä omaa elämää ja nähdä ne siinä, että tuo oli semmoinen vaihe ja tosta jäi tommoinen ruma jälki ja se kulkee mun elämässä mukana, mutta mä oon sille armollinen. Niin tosiaan kaikki ei käytä kuvataidetta siinä ollenkaan mukana. Kirjallisuusterapia voi puhtaimmillaan olla sitä, että luetaan ja kirjoitetaan, mutta että itse esimerkiksi käytän. Ja sitten on musikaalisia ihmisiä, jotka käyttää taas sitten niin kuin musiikkia. Mä käytän ainoastaan niin kuin musiikkia sillä tavalla, että me yhdessä kuunnellaan, mutta en osaa soittaa. Että kirjallisuusterapia on hyvin semmoinen laaja ja monialainen, että siinä voi käyttää hyvinkin monitaiteellisesti erilaisia menetelmiä. Että lastenryhmissä on muun muassa leiponut ja lastenryhmissä itse en osaa tanssia, mutta mulla oli nämä maahanmuuttajatytöt oli sellaisia erittäin kehollisia ja tanssillisia ihmisiä, niin he hyvin usein tanssivat jonkun tarinan sitten niin kuin, että ne käsitteli sen tanssin kautta tarinoita tai sitä, mitä oltiin itse kirjoitettu. Ja se oli itselle tosi oivaltavaa, että ihanaa, että vaikka mä en itse hallitse niin kuin tätä formaattia, niin mun niin kuin viisaat, mahtavat kirjoittajalapset, niin ne toivat siihen sen omalla osaamisellaan. Että kirjallisuusterapia voi olla näin laajaa, että lähdetään liikkeelle joko siitä pelkästään tekstistä
tai kirjoitetaan, mutta sitten siihen voidaan ottaa mukaan näitä muita taiteenlajeja. Haluatko vielä lopuksi jollain tapaa kannustaa tai ehdottaa, että kuinka voisi ottaa näitä toimintamalleja, vaikka ei itse ole ohjaaja, niin omaan työnsä esimerkiksi lukupiireihin tai lastenluoropiireihin mukaan? No niin, siinä on se, että ei ehkä niin kuin ainakaan kauhean, niin kuin, mä olisin sillä tavalla varovainen, että mä en nyt lähtisi ihan niin kuin sanomaan, että luet vaan kirjasta ja alat tekemään niin, että siinä kuitenkin niin kuin tarvitaan sitä ammattitaitoa, että jos ihmisellä herää jotakin niin voimakkaita ja ahdistavia tunteita esimerkiksi, että sitten pystytään käsittelemään niitä yhdessä, että se pitää aina ottaa huomioon, mutta sillä tavalla niin sanotusti kevyemmin, niin se kannattaa tiedostaa, että kirjallisuudella on terapeuttisia vaikutuksia. Et mun mielestä voi sellaisesta lähteä liikkeelle, että missä tahansa kirjoittavassa tai lukevassa ryhmässä niin puhuu siitä, että miten kirjallisuudella on tämmöinen itseilmaisukykyä ja luovuutta kehittävä vaikutus ja että kirjallisuutta lukemalla tai kirjoittamalla niin voi lisätä omaa itsetuntoa ja jopa kohottaa sitä omaa itsetuntoa ja että ristiriitaisia tunteita ja vaikeita tunteita niin voi tutkia ja tarkastella tekstien kautta tai kirjoittamalla niin jotenkin helpommin. Se on tietyllä tavalla vähän etäännytetty itsestä ne kipeät asiat ja se, että lukee paljon tai kirjoittaa, ihan siis päiväkirjan kirjoittaminen jo on kirjallisuusterapiaa, niin se, että sillä tavalla voi tutustua omaan itseen ja niihin omiin käyttäytymis- ja ajattelumalleihin. Että jos kirjoittaa päiväkirjaa säännöllisesti ja sitten lukee sitä säännöllisesti, mitä on kirjoittanut, niin kyllä sieltä helposti huomaa ne omat ajattelumallit, varsinkin ne, jos jumiutuu tietynlaisiin tapoihin. Että mä niin kuin rohkaiseisin kirjastonhoitajia, jotka ohjaa lukupiirejä tai kirjoittajapiirejä, niin rohkaisemaan niitä omia asiakkaita ajattelemaan tätä puolta. Että ei niinkään ehkä niin kuin ohjaamaan kirjallisuusterapiaa, että tässä nyt niin kuin leikitään sellaista, mutta puhua tästä, miten kirjallisuus on itsessään terapeuttista ja että se voi todella ja aina auttaa yleensä omien kokemusten jäsentämisessä ja tunteiden tunnistamisessa ja sanoittamisessa. Se sanottaa meidän tunteita ja kokemuksia, koska joku muu on sanottanut ne jo sinne kirjaan ja siinä kun itse kirjoittaa ja varsinkin se ryhmän tuki, varsinkin jos ryhmässä kirjoitetaan ja jaetaan niitä tekstejä, niin joku muu on voinut sanoittaa minun tunteeni paremmin kuin minä itse ja saa jonkun oivalluksen. Ja silloin ollaan kirjallisuusterapian äärellä tämmöisessä niin kuin kevyemmässä mielessä. Että vertaistuki mielessä, niin kaikki kirjapiirejä ja kirjoittamispiirejä ohjaavat kirjastolaiset niin ovat sen kirjallisuusterapian keskiössä. Eli siihen vertaistukeen ja semmoiseen sanotaanko ajatusten ja tunteiden akupunktiohoitoon, niin voi osallistua ilman, että on itse kirjallisuusterapiaohjaaja. Mutta lämpimästi suosittelen käymään sen koulutuksen, koska se antaa kyllä välineitä ihan todella monenlaiseen työskentelyyn. Suuret kiitokset, Pirkko. Tämä oli erittäin hyvä orientaatio tähän aiheeseen ja oikein mukavaa jatkoa. Kiitos. Kiitoksia.